Moikku. Täällä ollaan kaupoilla ja Coca-Cola-kortti korvissa. Hei, mulla on tää Elvi-mekko. Ja nyt viime kesänä mun tuli aina mieleen Risto Räppääjästä Elvi. Kun Elvillä on semmonen sininen, ihonmyötäinen mekko. Tänään, ekaa kertaa tänä kesänä puin tämän mekon päällä. Eikä tullut Elvi mieleen. Totesin, että onpa kiva ja pirtee. Joten, kiva. Kannatti laittaa. Mä oon kaupassa. Mulla oli suunnitelmakin, että mä poljen tänään kauppaan. Ja ostettu jotain. Rexille ostin, kun Rexin emäntä on etsinyt maitohappobakteeria. Viimeksi oltiin sittarissa, niin muistin, että ei sitä. Että jos pitäisi sen hiivan sieltä korvista pois. Eli se on hiiva, joka aiheuttaa sitä ääretöntä kutinaa ja vaikkua. Ja sitten välillä yltyy. Niin toi, moi! Maitohappobakteeri kuulemma auttaa siihen. Ja mä sitten pongasin täältä. Mutta oli viimeinen purkki. Niin ostin sitten, saa perjantaina, kun tuo tyttöjä, niin saa sitten Rexille maitohappobakteeria ja näkyy olevan jauhetta. Ja hei, se elektrolyyttijauhe. Ei mun tarvi pitää tukkimiehen kirjanpitoa sen kanssa. Se oli 120 grammaa ja 5 grammaa per mitta. Se oli joku 24 pullollista tulee siitä purkista. Ja siinä on tosiaan kaikkia hyviä juttuja. Mutta kuitenkin niin ei pidetä tukkimiehen kirjanpitoa. Et ihan matikalla selvis. Hyvä tarja. Tartti nukkua yön yli, että tajus se. Joo, no tämmöstä. Juomia ostettu. Ja sit mä mietin, kuulkaa, tuolla kylmähyllyllä, että otanko mä jonkun freezerin tai siiderin, kun on niin lämmin ja tämmönen. Sitten mä ajattelin, että miksi, kun et ole aikoihin ottanut muutenkaan, niin miksi nyt ottaisit? Että antaa tarja olla. Siidereitten muille siellä. Mä tänään pistää kiinni nämä hiukset, kun lähden pyöräilemään. Pistän tuonne niskaan. Mulla ei ole kirkkaan punaista, mutta oranssi saa nyt ajaa asia. Niin ajattelin, että no miksi nyt ottaisin sitten. Koska nämä on ihan hyviä nämä. Mä otin tämmöisen Primin Hydration justiin tuohon neste, koska mulla oli jo päämärkänä tuossa, kun mä tulin. Mä tulin aika reipasta vauhtia. Nyt oli niinku semmonen olo, että poljetaas ja hyvin kulki pyörä. Talutin tuolla yhden pätkän ja nyt yritän täällä ottaa rennosti. Marjoja ei tehnyt mieli. Mä oon muuten huomannut tämän. Mä pidän juomatauon ja jatkan. Olen huomannut noiden vaihdevuosien jälkeen ja niiden myötä semmoisen, että moni juttu, mikä on maistunut ennen, niin ei maistu enää niin hyvälle. Ja sitten mulla on muutenkin semmoinen, että mä syön itteni irti jostain jutuista. Kun mä innostun, niin sitten mä syön paljon jotakin. Ja vähän sama noiden karkkien kanssa nyt ollut. Mulla oli niitä viinikumeen alle ja noita, niin ei enää. Ja tietyt niinku jää aina pois, mistä on tykännyt. Et sama noissa ruuissa ja syömisissä. Ei vaan maistu samat. Ja jostain syystä niinku on tosi vaikeeta. Niinku maut on jotenkin erilaisia, en tiedä. Mulla on tää ihana laukku. Ihana laukku mukana. Sinne ei mahdu mun rahapussiin, mä heitin vaan henkkarit ja kortin sinne. Muuta en tarvi. Ja lähinnä juotavaa on tässä nyt. Täällä oli noi Cola Sprite Fanta Sixpackit, 2-packia 6 euroa. Eli 3 euroa packi. Mä ajattelin, että okei, tarja ottaa tölkkejä kaappiin. Ne on kivampia juoda noin niinku pienemmät kuin iso pullo. Iso pullo kerkeää laimeentuun, että se tarvitsisi aina käy laimeentuun.
laimeneen. Se täytyy aina käydä kaapista kaatamassa lasia ja se on hirveä homma. Ei se ei meinaa onnistua, se on vaikeeta. Joo. Mutta olen huomannut myös muuten täällä kaupassa, just tuosta ruuasta puheen ollen, että kun kaupassa ja miettii, että mitä voisi syödä, niin ei tee mieli, en halua, en mä totakaan halua, ei tota. Vaikeeta. Mutta mulla on kyllä siellä pakkasessa syötävää ja sitten on niitä lämmin kuppijuomia, mulla on siellä juomia, niitä kyllä tiedätte. Niitä pusseja on siellä ja kyllä mulla ruokaa kotona on. Nyt tuli suurin osa juotavaa, sitten ostin viikonlopuksi tytöille karkkeja, irtiksiä, täytyy kotona sitten jossain vaiheessa pussittaa ne. Siellä on nyt sitten 5 tyttöä, eli meitä on 6 tyttöä sitten viikonloppuna. Nyt tosiaan pidetään semmonen tyttöjen viikonloppu, ettei ole poikia ollenkaan. Ja olen katsellut, että on tosi lämmintä luvattu, ihan hellelukemiakin. En aio katsella noita ennusteita enää yhtään, niin kuin noita tommosia otsikoita hei hei helle tai jotain tämmösiä. Kunhan on lämmintä, niin kelpaa tarjalle. Eli ei tarvikaan aina olla hellettä, mutta jos on, niin jee, kiitos. Hyvin alkanut viikko. Tänään keskiviikko, joo, tänään on postipäivä ja sitten täytyy muistaa piikit ottaa. Ja pihalla varmaan istuskelen taas tänään. Nyt yritän istua tässä hetken. Ja koska sitten kun mä menen tuonne pyörälle, niin tuonne kun mä lähden kotiin päin, niin siellä yhtään penkkejä paitsi kaupungintalon kohdalla on pysäkki. Että siinä voi istua. Et se on varjosa ja semmoinen. Tuo on niinku tosi harmi tuonne meille päin, kun menee, niin ei ole mitään semmoista, että istahdappa tähän ja nauti olosta hetki. Se on. Mutta mä luulen, että mä menen pyörällä aika reippaasti kotiin päin kyllä. Ai. Elämä on kyllä niin hyvää. Mä olen onnellinen. Joo. Palataan, kun mä oon kotona. Tarja tekee taas kuolemaa täällä. Mulla on tällaista elektrolyyttijuomaa. Ajattelin sen nyt kiatasta. En juonut vielä. Mä tykkään ostaa lähdeveden hiilihapollisena. Se on tosi, tosi raikasta. Sen kiatasen kohta. Ostin siis vielä nypäleitä. Pari pakettia. Ja sitten on sille Karvoselle lapselle tosiaan tämmöstä Certilife maitohappobakteeri. No, ja kotimainenkin vielä. Rex on semmonen, kyllä se varmaan sen 30 kiloa on, se 30-60 kiloa siellä 3 teelusikkaa per päivä. Käyttöohje annostus. Lisätään vähän vettä ja sekoitetaan ruokaan. Suositeltava käyttöaika 10-15 päivää. Kuitenkin vähintään 3-4 päivän ajan. Ei tämä nyt paha ole, jos ajattelee, että tätä jatkuvaan antaa. Kyllä tämä nyt jonkun aikaa kestää. Tämä. En osaa sanoa 3 teelusikkaa. Kyllä tämä nyt. Joka tapauksessa tämmöinen lähtee pojalle. Mä vaan sen tuohon eteiseen, että tosiaan ostin sen nyt, kun oli ainoa, ettei sitten, kun hän menee kauppaan, tytär, niin ettei ole sitten, että ei siellä ollut niiden fantaa. Ja nyt semmoinenkin ajatus on tässä, että saattaa olla noiden tyttöjen saunajuomina noin myös. Anteeksi, kun seuraan tässä samalla. Niin saunajuomina toimii noin tölkit kanssa. Tuskin kaikkia 12 tässä nyt parin päivän aikana juon, niin on sitten likoille juomia. Ja tosiaan rypäleet kylmää. Niitä on ihana syödä, kun ne on kylmiä. Eilen illalla kävin kastelemassa noita sijaan noin molemmat tomaatin ja mansikan. Noin litra vettä kannuun ja sinne sitä jauhoa. Ja
sitten noin litra. Se on semmoinen vähän vajaa litra, minkä toi tarvii toi näemmä, kun alkaa pikkusen tiputtaa yli, mutta ei paljon. Sitten mä otin pari pulloa appelsiinimehua. Saa nähdä, kun näähän menee sillain kiinni, nämä korkit niin kun naksahtaa tosi tiiviiksi. Niin nämä kyllä kestää hetken. Täytyisi joskus kysyä joltain, että kauanko nämä kestää kaapissa. Ja se on tosiaan toi, on halvin toi puolen litran pullo. Sitten seuraava on se 0,95 ja kallein on se pikkunen. Olisikohan ne ollut niin? Juu. Sitten otin pari Mountain Dewta. Nämä on myös vähän sillain, että joko mummu juo tai sitten saunajuomaksi. Et katsotaan, miten menee. Miten menee muksujen kanssa? Sitten mun teki mieli lakua. Otin Lontoon rakenteen ja lakupussin. Mä tykkään tosta makeesta lakusta. Se ei saa olla väkevää. Mä en tykkää. Ei laku. Salmiakki on väkevää, laku ei. Oho. Mä en sitten ottanut oikein tietoisesti avaimia, vaan käytin varaavainta sit, kun tulin kotiin. Ja ajattelin, että toi on niin pieni laukku, että en mä sinne tunne niitä avaimia. No ensimmäinen sitten Prismalla. Kärryt. Ei, se poletti on hei siellä avainnipussa. No, mä hain infosta poletin, veikkauksen poletin ja sillä pärjäsin. Mut sit kun mä tulin kotiin, ei ollut muuten tullut mitään postia Tarjalle. Niin kun mä tulin kotiin, niin sit mä muistan, että voi Tarja kuule, että sinne pyöräsuojaan tarvitaan avain. Ja se on tuo ulkona tossa ja mun on varaavain sitten muualla, ettei oo siinä. Niin mä menin, sit ajattelin, että minä en nyt. Että mä siirrän kassit rappuun ja vien sen pyörän tuosta rapun kautta, kellarin kautta siihen, että ei vaikea homma ollut. Mutta kylkeni siinä teloin sen palo-oven lukitukseen tai siihen se salpaa johonkin semmoiseen vastakappaleeseen. Ja eli tosi fiksua. Kolme pippuria. Ensimmäinen on mennyt jo. Mut nyt pitäisi ottaa jotain aine juotavaa, josko mä ottaisin nyt ihan tätä, että sais vähän nyt, kun on hionnut. Tarvii ottaa jossain vaiheessa, kun on niinku intoa, niin vertailuun toi Dexalin nesteytys ja sitten tää elektrolyytti, että mitä eroa niissä on. Että mikä on, mitä niissä on. Ja periaatteessa niin kuin miettiä sitä, että kumpi on parempi mun tarpeisiin. Täällä on likkojen karkki. Kyllä on nyt tytö. 1,5 kiloa. No, mummu kuuluu ostaa. Ja mummun kuuluu lelliä. Ainakin Tarja mummun. Muistetaan, että kaikki tehdään omaan tyyliin. Sehän se ihanaa onkin, kun kaikki ollaan erilaisia. Yleensäkin ihmisinä ja mummoina ja kaikkea muuta. Huhhuh. Nyt alkaa hiki laskea, melkein kylmä tulee nyt. Mulla on täällä makkarissa toi verho kiinni. Mulla vasta iltapäivällä alkaa, iltapäivä kautta ilta, on toi aurinko paistaa. Tänne, mutta se on tossa kiinni ihan silläkin, ettei öttiäiset niinku jää lenteleen tänne. Et jos ne lentelee, ne lentää tuo verhon takana. Ikkunaa edes takaisin ja osaavat sitten mennä pihalle. Hei, kiitos kun ootte sanonut, että niinku tämmönen ei tiukka päätä myöten, siis tiukka päätä myöten ei sovi mulle. Eli tämmönen, että on vähän löysä, on parempi. Kiitos kun sanoitte, saa sanoa, just kun sanoo sillain nätisti, niin Tarja ei suutu. Eli saa kyllä sanoa. Kyllä mä tiedän, että te tarkoitatte hyvää, jos te sanotte, että hei, sulle sopii toi tollai. Että paljon paremmin sopii kuin tiukka päätä pitki. Mä oon vaan jotenkin ajatellut. Aina sitä ei itse näe näitä juttuja. Siksi on kiva, että on ihmisiä, jotka sanoo.
Niin kuulkaa. Jep. Te olette kyllä ihania. Mulla on niin ihanat seuraajat. Siis sitä naljailua tulee tosi vähän. Ja tuntuu siis niin kuin moni tietävänkin, että jos naljailet, niin lennät pihalta. Että en mä otakaan semmoista vastaan. Enkä halua, että ketään muutakaan kiusataan sitten tota mun kanavalla. Ja musta on ihanaa, kun te kommentoitte toisillekin. Niin kuin, siis siellä keskenänne. Meitin suuri perhe. Niin keskenänne kommentoitte ja tsemppaatte toisianne, niin se on aika hienoa. Kyllä. Ai että mä kuulkaa odotan viikonloppua. Musta on ihanaa, kun ne likat tulee ja sitten me voidaan mennä koululle. Mut täytyy ottaa nenäliin. Koululle mennä ja tota... Kaikkea kivaa tehdä yhdessä. Tää on kyllä ihana tää mekko. Mie tykkään. Tää on polven yli tonne, kun mulla on moni on alle. Taikka tänne siis niinku, ei oo polveen asti, mutta tää on yli polven. Mä tosiaan, no on ne, tosi pitkäkin on aika kivoja. Siis sillain, että on kunnolla pitkä. Maksimekko vai miksikä sitä sanotaan? Mulla on eilinen vietos roikkuu tuulettuneena, sitten mä aina nuuhkin niitä, että jos vähänkin on niinku hiehajua tai jotain, niin sitten ne lentää pyykkikoppaan. Mutta muuten ne menee tuulettumalla tuossa aina, niinku seuraavan päivän ovat tuulettumassa. Tälle käy samalla lailla, paitsi jos niinku jossain kohtaa haisee hiki, niin sitten heitetään pesuun. Mutta tosiaan niin ei niinku mekkoja... paitoja, mitä tunikoita, niin ei tarvi niin kuin joka käytön jälkeen pestä, jos ne on ok. Jep, sama housut. Niin sillain yleensä pyrin tekemään, mutta mulla on nyt huomista mekkoa. En ole vielä kattonut, mä usein katson niin kuin se edellisenä iltana, että joo, huomenna mä paan ton. Niin tämän jossain vaiheessa täytyy katsoa toi huomisen mekko. Ihana. Siis toi vaan on. Mä en osaa tulla hiljaa tuolta, taikka hitaasti tuolta kotiin, koska siinä on se yksi ylämäki tuolta tullessa, jonka mä talutan. Ja sitten on alamäkeä, sitten on se pitkä suora, joka on tosi paskamainen. Tänään jaksoin aika hyvin sen polkea. Se on jotenkin, kun se on sitä suoraa vaan ja sitten siellä ei ole mitään istumapaikkaa, niin sitten sitä vaan polkee ja polkee, pitää korkeintaan pienen juomatauon välillä. Välillä mä taluttelen enemmänkin, mutta nyt oli taas semmoinen, että jaksoin polkea tonne vakipaikkaan asti ja sitten... Ja sitten taluttelin tuossa ja tukka on ihan märkä. Pää on ihan märkä, mutta pakko pistää vähän kiinni, koska se on sitten niin semmoinen ärsyttävä. Ai, harmi kun ei tullut mitään postia. Ai niin, mulla on ne piikit, ne täytyy napata nyt. Ja sitten mä henkäsen ja syön jotain ja toivon, että... Te olette kanssia pystynyt nauttimaan kesäkeleistä ja kovasti tsemppiä, mitä sitten päivisin teetkin ja arkisin, niin tsemppiä. Ja tsemppiä, jos sulla on ollut tosi vaikeeta henkisesti, fyysisesti, niin koita jaksaa. Parempia päiviä toivottavasti tulee. Meinisin sanoa, ihan varmasti tulee. Mutta kun en voi mennä lupaamaan kenenkään. Mutta toivotaan, että tulee parempia ja hyviä päiviä. Ja muista armahtaa ittees, jos tuntuu, että tänään ei jaksa, tänään en vaan kykene, niin armahda ittees. Ja muista, että sä oot ihana, arvokas, hyvä just semmosena kuin oot. Äläkä kenenkään anna muuttaa ittees. Muista, että jos joku arvostelee, niin...
Sulje semmoiset pois sun lähipiiristä. Älä kuuntele mitään ilkeitä arvosteluja. Tee asioita, mitkä saa sut hyvälle tuulelle. Ja oo oma itses. Ja kulje omaa polkua. Palataan vielä. Mä oon ihan kuollut. Mä söin. Ja oon kattellut samalla tossa videoa. Ja sit mä tulostin Saanalle noita poikien kuvia seinällä. Kaikkia julkkiksia. Ja sitten Saanaa nauratti, kun siellä oli myös toi Jason Momoa, joka on tossa, siis ainakin Aquamanina. Nyt mä en niinku muista, mikä se toinen sarja on, missä tota Jason on, niin ihana. Niin mä sanoin Saanalle, että sen voisi laittaa vaikka vessaan, sen Jasonin kuva. Niin se nauras viestillä, että ai niin sinä, en mä nyt sitä kuitenkaan viittin laittaa. Mutta on se niin komea. Mutta joo, Saanalle tulostettu nyt sitten poikien kuvia, miesten kuvia seinälle. Ja hän saa ne sitten, kun hän tulee. Huhhuh. Mulla on niin semmonen kaikkeni antanut olo, eli on täällä nyt niin täynnä ja ihan hyvä, että nyt tuli kuitenkin pyöräiltyä vähän kulutettua kaloreita ja valkopilkkosessa mekossa. Jep. Mut hei, huomenna, niin mulla on ne piikit vieläkin ostamatta. Ei ostamatta, vaan ottamatta. Nyt mä meen ottaa ne. Huomenna torstai ja perjantaina tulee tyttöjä tänne iso lauma. Ja jee. Mä pohdin nyt näitä. Kattelin näitten noita, mitä sisältää. Tähän maksaa muistaakseni joku 6 euroa ja tässä on 18 nappia. Ja täällä suositellaan muistaakseni, että yksi päivässä. 1-2 per päivä. 0,5 litraa vettä. Okei. Mutta ja tässä oli sitten se. Yksi mittalusikka 1-4 kertaa vuorokaudessa 3-7 desiin vettä sekoitettuna. No, joka tapauksessa. Näissä on siis natriumia kummassakin, kaliumia kummassakin. Tuossa oli myös suolaa tässä. Kalsiumia on molemmissa. Mankkua, eli magnesiumia on. Kloridia on kummassakin. Tässä oli Opti SMM. En tiedä vuodissa. Opti SMM. Mutta jokin. Sitten C-vitamiini oli kummassakin. Tässä on lisäksi vielä B6 ja B12. Aika lailla niin kuin tasoihin menee. Tämä on parman makusta tämä appelsiini, mutta näillä oli kyllä muutakin makuja. Tässä oli, oliko tämä nyt sitten, jos mä oikein luin, niin tämä oli tropical, eli tämä oli toi ananaksen ja aprikoosin makunen. Mutta kutakuinkin niin kuin samoissa menee. Mutta toi hinta, mietin että jos tässä oli reilu 20 ja tämä maksoi 12 euroa, ja tässä on 18 ja tämä maksoi 6 euroa. Tämä on, niin kuin, tulee halvemmaksi. Jees. Olkaa hyvät vaan. En mä tiedä, kiinnostiko ketään, mutta siis noihan on tärkeitä, jos sä niin kuin liikut. Ja jos sulla on vaikka tapana unohtaa, ja sulla ei ole, niin kuin, et tykkää kivennäisvedestä, vissystä, niissähän on kans jotakin tämmösiä, niin sit tämmönen on niin kuin oikeasti hyväksi. Eli saat vähän suoloja kroppaa. Joo. Siksi mulla noita on, mutta varmaan mä palaan tähän deksaaliin tämän tyhjennyttyä. Tää on muuten lasipurkki. Ja tää on kotimainen, niin sinänsä kyllä, että kotimainen deksaali on sitten made in. Tää on valmistuttaja, on Oriola, mutta en tiedä, että missä tehty. Mulla on niin täys olo, kun mä söin liikaa.
Mutta mä lähden pihalle tuonne. Mä en ota tietsikkaa, koska toi aurinko on niin, että ei meinaa nähdä sitä kuvaa. Mä katselin puhelimesta jotain. Eli rupesin katsoa, että missä mun puhelin on. Missähän se on? Mut joo, lataan puhelimen tuossa vielä hetken sitä, että silloin varmasti tarpeeksi akkua eläin sitten nauttii. Nauttiin ulkoilmasta ja mulla on violetti. Vaihdoin, koska mulla on violetti kello, mutta nyt se on laturissa. Oon mä vähän ruskettunut. Kyllähän joo, sitä on tullut sitä aurinkoon saatua. Ihana. Jees, täällä sitä hypötellään nyt niin, että morjens. Kattokaa, miten upea omenapuu naapurilla. Ihana. Hän on kaunis, kun hän kukkii. Täällä on muutenkin niin nättiä nyt, kun linnut laulaa ja luonto viertää. Sisällä taas. Pesin pyykkiä tuossa samalla, kun istuskelin pihalla, niin nyt on ainakin osa kuivumassa. 60 pyörittelee kone. Vaihdoin tuossa tänne sänkyyn lakanoita ja tota. Oho. Sitten huomiselle volttitilauksen. Kiitos vaan. Tiedät kuka? Sä oot ihana. Ja tota, on tulossa sapueista evästä parille päivälle. Nami. Sapueen eväät on kyllä ihan huippuja. Jees. Tämmösiä, mut hei, pistetään pakettiin tää tällä. Kuvailen teille taas lisää. Ja viikonlopusta kerron kyllä sitten, että mitä likkojen kanssa on puuhattu. Ja sit meillä on tuo niitä, vielä niitä Ukrainan karkkeja, mitä maistetaan. Toi Angelika lähetti silloin tikkareita lapsille, niin äitienpäivänä tikkarit meni jakoon. Ja tota, nyt on niitä vielä maisteltavia ja sitten täytyy jättää pojille maisteltavaksi kans osa. Eli täytyy olla tarkka niiden kanssa. Mutta tota, tämmöstä. Minä jatkan täällä lötköttelyä ja lepäilyä ja haen pyykkini jossain vaiheessa ja pistän viimeisen koneen 60 pyöriin. Hyvä mieli. Ihana kesä.